Liigasärkät Kalajoki, Team Lakkapää Rovaniemi, tervetuloa Team Lakkapää Kalajoelle. Ottelun tuomitsevat päätuomari Matti Viitala, verkolla Tapani Heikkilä, rajoilla Jari Sipi, Tomi Riutta. Ja vieraileva joukkue numerolla 1 Joel Juurinen. Numero 2 Asti Doshain. Numero 3 Rafael Mellers. Numero 7 Peetu Mäkinen. Numero 9 Mikka Lemola. Numero 13 Tuomas Hautala. Numero 11 Luke Peri. Numero 16 Joosef Maltser. Numero 17 Markus Kausto. Valmentaja Norman Weinbergs. Puoltaja Oiva Tapio. Ja kotijoukkue numero 1 Jussi Mäkinen. Numero 2 Danilo Carvalho. Numero 3 Mikko Keskisipilä. 4 Maciek Kusai. 5 Bruno Ribeiro Valtaa. Numero 6 Pasi Tiermas. Numero 7 Jyri Niemi. Numero 9 Jari Nurro. Numero 11 Jordan Melatsin. Numero 12 Ville Kaksonen. Valmentaja Silent Ramdo. Kakkosvalmentaja Janne Peltokangas.